Tässä vieressä mä maistan outoja herkkuja, mutta enkä mun pitää ostaa ne. Eli mennään ostaa. Okei, mun mikrofoni taitaa kuulostaa vähän huolta, koska mä en ottanut mikkiä mukaan tänne. Niin me ollaan täällä nyt. Me ollaan nyt Tokumanissa. Tyypit, mä en ottanut mitään Tokumanista. Sitten mä menin Dixiin ja täältä löytyi aika paljon juttuja. Mutta okei, siis kun mä menin tänne, mun budjetti oli 10 euroa. Mutta arvatkaa paljon mä käytin. 25 euroa. Voitteko se harkita seurausta? Please. Okei, mä oon nyt kotona. Tossa on ne herkut, te ette nyt näe niitä. Ensimmäinen, mitä mä maistetaan, on Nico Blueberry. Tää on joku Mogu, mut onks siitä off-brand Nico. Eikä maistetaan Nicoa. Tää olikin aika hyvä. Maistuu ihan mehulle. Musta tuntuu, että nää pikkupalaset ei sovi tähän. Nää vaan maistuu muovilta. Mä annan tän arvosanan vaikka 3.5. Nyt meillä on tämmönen Warheads. Maistetaan 1. Tässä luki super sour. Ja se ei oo lähelläkään sitä. Okei, maistetaan sininen. Hyi vitsi! Miks tää maistuu niin pahalta? Tää maistuu tolulle. Anna arvosanaksi 1.5/5. Mac Activities Starters. Soko. Tartlets. 1. Nico. Mut nyt on lemon. Tää maistuu myös kookokselle aika paljon. Mä annan tälle lemonille. Mä annan tälle 2 tälle lemonille. Treffi. Mun mielestä treffi on jotain 2/5. Tää ei oo erimaalainen, mutta tää on Jaffa. Oi. Tää maistuu vähän nokkoselle ja valkovuokolle. Guovan ja greipin makuinen. Mä annan tälle 2.5. Tää on vaan takiksia. Näissä ei oo mitään eroa kuin takiksissa. Jos te tykkäätte takiksista, kannattaa mennä Saitorin pörssiin ostamaan tämmösiä pierusipsejä. Mä annan tälle 3.5. Okei, seuraavaksi on tämmönen mochi. Taro taste. Ja sit yhtäkkiä kävi jotain mun mikille. Se ei enää toiminut. Eli tyypit, mun mikki kuulostaa vähän huonolta näissä seuraavissa klipeissä. Eli joo. Tässä lukee jotain Kiinaa, mä en tiedä mitä tarkoittaa. Eyes of the place. Tää on myös tullut karkaiselta. Plus siltä Mama Noodle mausteelta. What? Mä annan tolle varmaan jotain 1 piste. Hot Wheels Race Drink. Tää on ihan hyvä, tää on parempi kuin tuo Jaffa. Mä annan tolle 4, jopa 4. Ei, nää on nää temusnäksit taas. Tuossa lukee strong. Tää poika tässä kuvassa on aika strong. Siellä on tämmönen pesäpallomailla, millä se lyö mansikkaa. What? Mä oon jallolta. Mä oikeesti ehkä annan tolle 3.5. Nyt Mogu Strawberry. Maistuu omenalle, niinku tässä lukee. Tää maistuu USB-tikulta, paperilta ja mukilta. Ja lasimukilta. Mä annan tälle 4. Inch chewing gum. Arvatkaa mikä tää purkan maku on. Synttärikakku. Se on niinku puoliksi silleen purkan maku, semmosen minttupurkan maku. Ja puoliksi vaniljan maku. Mä arvasin, siellä on vaniljan makuinen purkka. Nää kaikki herkut tässä pöydällä. Puolet niistä oli hyviä. Puolet ihan traasia. Mä sanon näistä jutusta, että sun pitäisi seuraa. Heippa!